Ei kun meillä on takki. Tästä on pieni pätkä. Ei pätkälle. Tämä nyt jo alkaa varmaan olla kohtaa. Veikkaan näin. Tää on tehty niin kuin usein. Tässä on hyvä. Niin, tämmönen pölliviikko. Tätä teroitetaan vain tältä puolelta, yläpuolelta. No periaatteessahan niistä voi tehdä vaikka vaaleja tai... Mutta siihen melkein tarvitsee sitten jotain sideainetta. Koska tämä on aika ihana, jos pystyy tekemään niin kuin ihan sitten Tämä on vielä mitään niin tuoretta, niin tämä näyttää olevan aika mukautuvainen. Sitähän ei koskaan tiedä, että voisiko monella olla vaikka 4? Mä oon jo vähän kauemmin. Pitkin maata. Tätä jos kokeilee vähän, että kääntää. Tähän tulee kyllä nätti niitty tästä, jos parina vuonna... Mitä? Niin, ja kato, kun parina vuonna otetaan pois tämä. Niin, se on justiinsa tuossa sanonut, että jos ennen vanhaan, kun niitettiin nämä ahot ja sitten vielä elukat söi nälissään loput, niin siihen se on hirmu. Siinä on kun mansikko ja kaikkea kasvu. Tähän niitettiin metänlaitoja no, ja kapitalla kannettiin kaikki pelit. Niin, kaikki puskista. No minä katsoin, että jos joskus olisi jotakin semmoista rakennusainetta, mistä voisi ruveta sitten tekemään. Niin kuin. Tässä on nyt, ajattelin tämmöistä isoa settiä. Ei siinä semmoista palkkoja, niin. Ja otetaan aina tuosta lisää, vaikka 3. Huilata pitkään tuonne televisioon. Se on hirveän hyviä. Tässä on se on niin, pitää huilata pitkään tuonne televisioon. Se on hirveän hyviä. Tässä on se on tämä paratiisin käärme. On tämä meillä tämä hyvän ja pahan tiedon puu, jota... No se ei haittaa mitään, se voi hyvä ja paha tietokin katketa. Heinäsohva. Niin, tosi jännä. Kato kun aikanaan ne ihmiset tykkäs. Siellä nostaa pikkuisen sitä selustoa kuule. Niin. Joo, sitä me kootaan ne heinää. Sitäkin latvaa voisi joo. Niin kato tässä, nyt kato, huomaatko tässä just tuo... Terässelissä. Oma sukua raukataan. Siinä on toi... ollut vähän... Kolmelta tuli ihan lailla. Voisiko monella olla vaikka 4? Eikö se 2 riitä? No tätä mielestäni se on, koska tämä on aika ihana, jos pystyy tekemään niin kuin ihan siitä, mitä paikalla lähtee, että ei tarvitse tuoda mitään. Niin tää on yllättävän kiva tehdä. Tää on vielä mitään niin tuoretta, niin tää näyttää olevan aika mukautuvainen. Ei kun soppaa suoraan kuulemma, niin se otetaan. Joo. Jaa. Tekee, että se rupeaa sinne. Normaalisti näinhän. Se on noin. Tää on